Kyösti Toivonen, sinulla on vähän erikoisempi matkailuauto. Se näyttää päälle päin aika tavalliselta, mutta se on kuitenkin järjesti varusteltu, niin miten päädyit tällaiseen ideaan alun perin, että sitä pitää ihan kunnolla varustella? No siihen, kun käyttökokemuksiin 10 vuosia ajalta, niin alkaa olla se mukavuuden halu. Niin kun ikkeä tullut, niin ei mitään muuta sen enempää. Kuinka kauan siinä kesti, että sait tuon toivomasi se matkailuauton kotiin? No semmonen, kyllä se kai 20 vuotta vei ennen kuin se tuli tiedattua, niin on nyt se siinä seisoo ja on hyvä. Tässä se seisoo kotipihassa. Kuinka tyytyväinen olet? No kyllä minä melkein sapsannut 100% tyytyväinen olen tähän hankintaan. Joo, tässä on esittelyssä asuntoauto vuosimalli 24. Tämä on sen vähän niin kuin reilummin varusteltu, jotta pärjää tuolla vaikka jossain korvessa ilman mitään muita apuja. Ja tämä on semmoinen vähän isomman luokan auto. Isomman luokan auto, tämän pituus on 7,5 metriä leveys 232. Tämä on tällä hetkellä rekisteröity 2 hengelle, koska tähän on tullut niin paljon lisää varusteita, niin ne on viepä kantavuutta pois, ja sitten kun meitä on vain 2 henkiä, niin meille riittää ihan hyvin tämäkin. Ja sitten tää on hyvä, kun mihin mennään parkkiin, kun tässä on ilmajouset, niin kun napista painaa, niin se taso on vaan ihan itsensä ja ei tarvi mitään kiiloja pyöriä alla, eikä. Ja tässä on sitten aggregaatti 2,8 kilowattia, kunhan se on, ja dieselaggregaatti ja 2,3 kilowattinen inverteri, ja nuo tiesin nuo ilmajouset ja liestuuletinta mikroaaltouuni ja polttavoa vessoa ja sitten on noita lisää kameroita on ja mitä siellä sitten on. No se katellaan ja selitetään sitten Lisse, kunhan juohtuu mieleen, että mitä tässä on. Täällä on vesisäiliö ja täällä on tyhjennys Makkille veille ja Harmoolle veille. Ja täällä on virtapistoke, tää tuosta saadaan maavirta otettuun tuolta. Ja tämä on semmoinen, mitä siinä on, tämä säiliö on 90 litraa. Tämä riittää ihan mukavasti. Vaan tässä on semmoinen juttu, että minulla on itsellä täällä pumppu. Nämä on hyvät, kun on tällä yhdellä lukolla, niin täällä on retkipöyttejä. Sitten täällä on hyvä paikka tälle vararenkipyörälle. Se on ihan samanlaisella aluvanteella ja samanlaisella renkaalla, mitä tässä on alla. Ja sitten... Sekö ei ollut vakiona toi? Ei niitä ole ensinkään nykyisiä renkaita. Ja sitten aggregaatti on tuossa. Se on vaan tuon maton alla nyt. Ja sitten tähän mie, kun tässä oli semmonen tasainen, niin tein tämmösen sitten tuohon kiinnikkeen, että tämä tuli vähän etemmäksi tänne, niin tänne kaikki virvelivavat ja semmoset
on mukava kuletto, ei pyöri. Ja sitten tässä on aktiivihin suoratin, kun minä otan säiliön vein, niin tuota, olipa ihan vaikka vesijohtovettä tai purosta tai mistä. Ja minä käytän noita hoppeakasettia tuolla vessäiliössä kanssa. Ja siellä on vielä säiliön jälkeen omat suodattimet. Ja sitten minulla on täällä pumppu. Minä saan tuolla matkalla purosta, järvestä, mistä vaan. Vein ja minä lasken suodattimen läpi. Eli minulle ei tule vespulaa. Okei, eli sä oot tuommoiseen omavaraisuuteen pyrkinyt pitkään. Joo, kyllä, nimenomaan. Ja tuota, sitten tietysti on retkipöytteä sun muuta. Ja tuota, minä olen niin kuin Aaton tiloloihin, minä olen oikein tyytyväinen. Ja Aaton kokko. Tämä pitempi ei Aato ei saisi olla. Tämä on vielä menettelyä, mutta tuota, jos on pitempi, niin sitten on jo hankaluksi kaikkiin parkkipaikkoihin sun muihin. Ja eikä tämä korkeuskaan ole, kun oliko tämä 280 vai mitä. Niin sittenhän tässä on vetokoukku. Ja tuolla on tuo ylimmäinen kamera, se näyttää niin kuin tuonne taaksepäin tielle pitkälle, jos haluaa vaan seurata niin kuin tuota takana kulkevaa liikennettä. Ja sitten minusta on tämä takapoksi on hyvä kanssa lisävarusteille, niin tuota, semmoisille köykäsille. Vaan tässä nyt, no sitä miten kehtoo ruveta selittämään, mutta pien muutos tullut tähän sitten. Tai no katsotaan, sillä viisi kun tämä jää seinästä näin paljon irti sen takia, että kun tämä on pyöräteline. Niin nyt tuo peruutuskamera tuossa, niin se jää katveeseen tuonne. Niin. Nyt otetaan, tähän tehdään ihan itse tämä telineen runko. Ja tarvittaessa sitten, jotta jää niinku valoja katveeseen ja rekiservaloon, niin laitetaan siihen telineeseen uusi paneeli, missä on toinen rekisterikilpi ja lisää perävalot. Niin semmonen homma. Siinä ja sitten täällä on, oliko se 4-5 metriä pitkä tuo markkiisi, mitä ei ole vielä keritty käyttääkään. Ja täällä on sitten kanssa tavaratillo, kaasupullo ja sun muita, jotta tuota, vielä on vähän hakusessa nuo kaikkiin tavaroihin paikka. Jahkan nyt tässä päässä kuvalla, niin tähän tutustumaan. Ja sitten täällä on kaasupullot vaihtajalla ja sitten täällä on lämmitys täällä, nestekiertolämmitys. Tuota, jos talvella käyttää, niin ei jäävy kaasupullot. Ja tässä oli saa ulos suihku. Tässä ennen oli tuo vessan se säiliö. Nyt kun se on polttava vessa, niin laitettiin tähän tasoon vaikka kengät puhistotta sitten pöydällä kaloja. Kalastusrapin vettä. Semmoinen. Onko tässä ulkopuolella mitään muuta? Niin no tuo lisävalo sitten on oikein tehokas. Mie en muista miten monta kymmentä tuhatta lumeenne siinä on, mutta tuota, kuitenkin erittäin tehokas, että syyskelillä näkyy. Olikos tää nyt siis 10. matkailuauto, tai matkailuajoneuvo teille jo?
Jotakin kymmenes varmaan. Joo, ja aikaisempiakin varusteltiin silloin. Joo, kyllä. Mutta ihan ei ihan yhtä järeesti kuin niin, tätä. Joo, ei näin paljon. Ei 40 000. Mistä nämä kaikki ideat, onko nämä niiden aikaisempien käyttökokemusten perusteella, mitä on tullut ideoita? Ja... Joo, kyllä, nimenomaan. Aina kun reissussa on ollut niin kun joku puute tullut, niin se sitten kun seuraavaa lähettää hankkimaan ja sottailla, se sitten laitetaan mikä uupuu ja mitä tarvitaan. Eikä se, jos tulla reissussakki, niin mitä tuntuu tai jotta tarvittua sitä kun ei ole, niin se vähän niin kuin rupii jäähän reissun tekoon maistumaan puulle, mutta tässä nyt on omavaraisuusaste niin aika iso, kun sä meit ja kaikki omasta takkoon ottoon, ei tarvi leirintäalueelle välttämättä mennä. Onko mitään valistunutta arvioa, että kuinka monta päivää täällä nyt pärjää tuolla omavaraisesti, vaikka nyt luonnossa? No jos on 50 kaasupulloja ja tankki, polttoainetankki täynnä ja vielä muutama kallona lisää polttoainetta, niin kyllä kai sillä sen kuukauden saa olla ihan huoletta. Kun vaan ruoka riittää. Niin justiin. Onko tälle vielä nyt tälle uusimmalle menopelille niin riittänyt käyttöä kuinka? No kyllä pari Norjan reissua ollaan tehty ja tuolla Pykeässä ollaan käyty. Siellä me ollaan monena kesänä käyty, kun me vuokrataan sieltä. Tai ei minun tarvii vuokrata, mies on ihan ilmatteeni ammattikalastajalta. Niin moottorivenne ja me käydään siellä merellä Turskojan seittiin juksumassa. Ja sitten nyt kunhan rupeaa paremmin joutamaan, niin sitten enemmälti kevä ja syksy Suomessa kierretään enemmän kuin silloin on. Ei ole sitä itikkoja ötökkeä, vaan keskikesällä ei pitää mennä Norjaan. Siellä ei taas sitten keskikesällä ole. Kyllä se on mukava reissuta talvet, jos täällä kotona ahertaa. Kun pyrin tekemään aina, kun se on aikoina kulumaan, niin lauantaita pyhättiin. Vaikka on nyt ikkeen vaikka muille jakko, mutta vai minun huvitan sohvanurkassakaan istua. Ja sitten tässä on tämä sähkörappu semmoinen, kun auton laittaa käyntiin, niin se mennä automaattisesti sisään ja tuolla on sitten inverterit ja lisäakku. Ja täällä jossain minä oikein tiedäkään lattialla on vielä kolmas akku tänne asuntopuolelle. Ja tuolla on sitten, jos matkalla haluaa ottaa kuvua eistäpäin liikenteestä, jos saattaa muuta mielenkiintoista. Sitten on tuolla näkyy se takanta tulevan liikenteen tuosta taulusta. Ja tuolla on semmoinen, minä alussa ihmetellin, että mikähän se on tuossa ratieissa tuo yksi kirkas, niin kuin pelin tapainen, niin se heijastaa tuosta mustasta lätkästä tuon noppeemme ja ne siihen tuo, ne näkyy kuskille. Okei, joo. Sitä en minä ole muussa autossa tuotakaan nähnyt. Ja tässä on sitten, ei ole vielä kertoakaan laskettu tätä yläpettiä alas. Tämä on sen verran uusi esitys. Tuolta me otettiin tuolla aikansa nuo sohvaistumet ja nuo, niin kun me ei tarvita, ne otettiin pois, niin siellä on tuo yksi kuopisto, niin siellä saa näitä auton paperia pitteen. Ja täällä on tämä alla sitten niitä sähköjuttuja.
sähköjuttuja ja tuota silloin liestuuletin tuossa. Liestuuletin ja sitten tuossa on asuntosaa ilmastointi sinne sumpia yläpuolella. Ja tuota, kyllä tässä on lekkari hyvä, tuo hyvän kokoinen pakasti ja jääkuoppi. Täällä on sitten telekkari täällä, se nousee ylös sitten. Mie en muista miten tää. Niin, kun mie kerran ottanut tää ylös, niin okay. Eihän mie muista nyt miten olokaan, miten hyvä. No, se mitään. Niin tuota, pitää totuudella, kunhan milloin joutaa, kun mie telekkari huonoon kahtoumaan, mikä on vaan luonto-ohjelmat ja sitten uutiset, niin siinä on kaikkia. Niin täällä on sitten polttava vessa tuossa, kaasulla toimii. Ei tarvi pyttyjä kannella, mutta sekin on kätevä. Niin tuota, vaan kallis piru tuokki, melkein 5 000 viikossa. Tai niin tää polttava vesi. Niin. Joo joo, no niin, kyllä. No miehen asennuksesta en maksana mitään, vaan olisi joutunut maksamaan, niin olisi ollut 1 000 ainakin lisää vielä. Joo joo, kyllä. Ja hyvin täällä on vaatettilla. Tuossakin on joku olematon komeilu tähän takana. Ja sitten näihin kuoppiloihin päässä, noissa on hengarteliin, niin noista ja sitten nämä nousuu ylös tuonne kanssa. Mutta kyllä tämä on ihan semmoinen minun mielestä käytännöllinen on. Ja sitten minä olen laitattuna näitä pistokkeita tänne 50 ainakin, kun niitä on ylimääräisiä. Kaikkiin tullut tuo ihan normaali verkkovirta. Onko tämä kaikki lisävarustelu sen arvosta, sen hintansa väärti? No kyllä se on. Jos rakastaa mukavuutta, vaan sitten on oikein semmoinen, jota erakko luonne, että kohan nyt on vaan. Niin täällä on, tässä oli se alkuperäinen, se uusi lämmitysyksikkö, ohjausyksikkö. Se oli kyllä niin vaijis, jota ei myö eikä moni muukaan ymmärtänyt sen päälle mitään. Niin minä sitten sanoin, että tilataanpa se aikaisemmin pitämään. Niin tätä osaa vaan käyttää. Tuossa on aggregaatin ohjausyksikkö ja inverteri ja aurinkopaneeli. Jotta monen näköistä härpäkettä ja lämmintäkin on näköjään 25 astetta. Jotta ei ole kylmä. Ei uskoa syksyksi. Ei, kyllä tämä on tosi erikoinen syyskuu. Niin tuota, olisi vähän mukava matkustella, kun vain joutas. Minullakin on vaan tuo sähkökopteri hommani siinä vaiheessa, että minun pitää siinä olla touhussa mukana, mutta se ei lähde vetämään se homma. Se on jollain, tämäkin pitää varmaan maksaa. Niin, kyllä tämä on. No mitähän tämä nyt olisi 160 000 näin lisävarusteen kanssa. Niin monta tuntia tuolla hallissa saa olla ennen kuin se on tienattu. Mä oon se tällähän mukava, kun kaikki veinkeittimet ja kahvinkeittimet pelon vaan. Ja mikroaaltouunit on sen verran isottu inventteri, jotta niin meillä oli jossain autossa semmoinen pikkunen, niin he saanut pientäkään kahvinkeetin, niin ihan tuossa seuraavassa niin täytyy olla semmoinen, että ei tarvii niihin kanssa leikkiä. Niin. Sanoit, että mukavuudesta olet valmis maksamaan, mutta ymmärrätkö silti heitä, jotka tyytyy ihan tavalliseen karvalakkimalliin?
No kyllä minä ymmärrän, se riippuu vähän ihmisen iästä. Kun enemmälti tullaan ikkeen, niin sitä väkisen rupeaa arvostamaan semmoista, pääsisi vaan helpommalla. Ja sitten se on tietysti vähän kasvatuksesta kiinni varmasti, kuka on mihin tottuna. Ja toiset ei sitten tykkää noista kaikista sähköhärpättimistä ja noista, niin ei pätkän pätkeä. En kyllä miekkään noista niin kuin näistä digitaalijuttuloista näistä. Niin en yhtä. Kyllä minä vähän nyt tietokonetta aina kahteen sun muuten. Vaan. Ei ole minun alaa se. Vaan tästä minä tykkään, että asuntoa tuolla liikuttaa ja olisi mukava, kun sillä olisi vaan liikkujia enemmänkin. Eivät vähän olisi muussa pahan tiennässä. Kehveli. Ihan mukavaa. Ja onhan se sitten, jos kukaan vaikka töissä käypi, niin katkaisu rytmi. Pääsy omalla ajallaan kulkemaan. Nukkuu missä nukkuu. Onko ne kalastusreissuja siis enimmäkseen? No kyllä, no joka kesä, niin joka reissulla minä pyrin, jotta pitää käydä kalassa. Kalassa ja tietysti nuo maisemat on yksi toinen. Ja sitten missä saa veneen vuokrattuun tai lainattuun, niin se on mukava. Ei tarvi rannalta käsin, kun se on niin kuin mereläkki, jos veneeseen hyppävä, niin se on melkein varma, että jotakin suopi. Vaan rannalta kun mättelöö, niin voi palata ei saa koko kesää yhtään sinttiä. Niin semmoittiin. Tähän oliko tämä juoksu tänne, tuonne päin. No kulkemiseen nähden tässä, niin kun tuon ajoasennossa tuo, niin kyllä tästä mahtuu kulkemaan, mutta tuota. Sitten jos kun lähtee täältä taaksepäin, tää kun kääntee, sitten tästä pääs. Ei välttämättä tätäkään tarvitsisi muuttua, mutta minä haluaisin sen takia, että tämä olisi sitten tuonne seinään asti tulisi pöytätilloa enempi. Kun se on helppo muuttua. Koivunen kans. Siinä on pystyy hyvästi laittamaan punttuomaan sitten tämän kannen kiinni tähän jalustaan. Pannaan laskutukan niistä sitten oikein. Oikein sillä tavalla se kiinnitysjuttu. Niin. Elikkä tää on niinku neljälle tehty tää auto, vaan nyt tää rekisteröitiin kahdelle. Jotta saa pihan ton normaali henkilöautokortilla ajoa. Mutta sitten kun se pöytä on laitettu, niin sitten tää on viimeistään täydellinen tää auto. Joo, kyllä. Ja sen tämän mie tietämäni ihan itseäni. Niin. Kun on vähän huonoa kokemuksia, kun aina on vaikka minkälaista seppeä, niin saa sitten jäljeltä uudestaan. Vaikka miekin on erilainen seppä, mutta kuitenkin.